No niin, sitten ollaan yläinen osakilpailun väylällä 7. Ilma on komia. Tässä näkyy puissa andoportti. Mennään tästä tiille. Tiille on tosta mandoportilta matkaa semmonen. Nyt mä oon tiillä. Ja siinä on 15 metriä ja ehkä 4 metriä toi portti ja kori näkyy sitten tuolla taempana. Väylän pituus on 109 metriä ja paar on tässä 3. Mikäli kumpikin tempasee tuosta portista ohitte, niin jatketaan rankun kerää tietysti tästä tiiltä.